Under 80 kilos. Eli Jarno Eskelinen, Mikko Leppänen, Robert Nitz, Lukas Matson, Sami Maaniemi, Kari Tarvainen. Ja herran vertailu alueelle, kiitos. Kuplahauksen edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Kuplahauksen takaa. Leveä selkä takaa. Rinta. Joo. Höpö pojentaa ja sivu. Hyvä. Vatsalle jaksetta reisi. Kiitos, Joni. Taas tota metriä taaksepäin, herroja. Vähän paremmat palot siellä. Vaihto ne paikat samalla, joo. Voidaan nopeasti ostaa joku vessassa. 5-2 ja 60 laittaa paikat vielä. Tuplahaukset edestä. Leveä selkädestä. Ja nyt sitten niitä viimeisiä tsemppejä vaan tälle porukalle. Rinta sudulta. Tuplahauksen takaa. Leveä selkä takaa. Kiitos. Pojentaa sivulta. Vatsalihakset ja reisi. Kiitos, se vuorossa olisi Pose Down. Pose Down! Hup, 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 hup.
jäi tälle 80 kiloa. Kiitoksia.